Hirvi. Pohjolan suurin maaeläin ja Suomen tärkein riistaeläin. Eläin, jolla oli valtavan suuri merkitys maamme muinaisessa historiassa. Mutta hirvi voi hyvin myös tämän päivän suomalaisissa metsissä. Metsien käsittely ja soiden ojitus kasvattaa runsaasti nuoria taimikoita ja vesakoita, jotka ovat hirville mieluisia ruokamaita. Hirvet aiheuttavat metsänkasvattajille taloudellisia vahinkoja. Ja liikenteessä hirvet ovat hengenvaarallisia, niin että hirvikolareissa menehtyy vuosittain kymmenkunta ihmistä ja loukkaantuu useita satoja. Hirvikannan säätely metsästämällä onkin välttämätöntä, jotta hirvikanta pysyisi metsänhoidon ja liikenteen kannalta kohtuullisella tasolla. Hirvenmetsästys tapahtuu nykyisin suurimmaksi osaksi koirien avulla, muut jahtimuodot ovat pienenä vähemmistönä. Hirviä haukkuvia koirarotuja on monia, mutta yleisimmin käytetyt ovat harmaa Norjan hirvikoira, Jämtlanninpystykorva sekä kotoinen Karjalankarukoira.